saiko ihan kohtuullisen paljon kuin pomo soitti, mutta eipä se mitään. Tässä on nämä autos. Tossahan niiden pitäisi olla tuolla yksi. Näin niinku kaikki on irti. Niin yhtäkkiä pomo soitti, niin minäpä sain selitettyä sen aika hyvin. Itsekinhän se sanoo silloin, että saan lähteä aikaisemmin, sitten kun se on valmiiksi. Niin. Selvä homma. Nyt tulee porukkaa niin vitusti, että ei tämä ihan huvittaa oikein kuvaa tätä tämmöstä. Vaikka mitäs se haittaa. Ketään henkilökohtaisesti. Ehkä muutaman katseen saattaa saada kerätä, mutta yhdellä katseella varmaan pärjää jo pitkälle. Tossa muuten joku vetän merkin. Toi merkki nyt tuolla. Pitkään jo ollut vähän vinossa. Hyvä ilmahan täällä on silleen, että vaikka nyt ei toi aurinko nyt silleen hirveästi paistakaan, niin se ei haittaa paljon ainakaan, kun ei vaan sada, niin aina on hyvä ilma. Sadessa tekee sen paskasen sään. Päiväkoti. Pitäisiköhän päiväkodilla käydä ihan vipuksi? Pääsis täältä ihmisen ilmoiltakin pois. Se vois olla aika jees. Ai enpä mä voi, kun pitää toi avain käydä. Se urheilukentän avain käydä vittu palauttamassa. Pitää lopetella. Täällä on tämmönen hieno mesta, jossa on viettänyt päivän jos toisenkin, niin silloin vähän pienempänä. On siitä lähtien, tai niistä ajoista, niin muuttunut nämä aitaussysteemit. On parempaan suuntaan, niin ei pääse karkaamaan. Tiedän nimittäin, että ainakin mitä on ollut puhetta, niin kaverien kanssa, niin että sieltä olisi aina silloin tällöin joku karannut ja lähtenyt kotiin pitämään kahvitunni. No ei sentään vaan. Näin, että ihan sieltäkin ajoltani muistaa jopa jotain. Muistan olleeni semmoinen kova jätkä siinä yhdessä vaiheessa. Että oli nämä kaksoset, joiden kanssa sitten vähän potkiskelin yhtenä päivänä tuolla leluvarastossa, tai mikäli varasto se onkaan, niin siellä vähän jotain laatikoita. Ja se oli niin pirun kuulia. Ja sitten toinen, minkä muistan, että mulla olisi ollut polkupyörä ennen muita, ja sitten ne olisi halunnut ajaa sillä, mutta mä olin semmoinen kusipää, niin kuin aina ollutkin, niin tulee aina olemaankin, niin että enhän mä varmaan sillä antanut ajaa.
Mutta tämmöiset muistot. Mitä vittua tuo mulkkaa? Onhan se hienoa tuijottaa. En meinaa edes kuvata, on niin tommonen pitu. Tää tuijottaisi nyt niin sen arvon. Täällä asuu mustalaisia. Käy sinänsä minua haittaa. Juurikaan. Kerran sitten taas yksi tarina tulee lisää, niin yhden kerran niin kävin vähän haastamassa riitaa romanien kanssa. Onko romanit se korrekti, poliittisesti korrekti muoto ilmaista tämä asia? En kyllä tietysti haluaisi mitenkään niin kuin yleistää sanomalla, että mustalaiset tai mannet tai jotain tuommoista. Ei oikein mun tyyliä se semmonen. Mut niin tosiaan. Se oli varmaan joskus ala-asteen tota kuutosluokalla, kun se olisi ollut. Tuohon en muuten astu. Muuten tuli kylmä kyyti. Niin tota ala-asteen kuutosluokalla. Se oli varmaan niin, että oltiin meillä, kun on tämmönen, oli semmonen sählyvuoro, ja on varmaan edelleenkin, niin tota, siellä tuli joku romaanipoika. Tonne ei tiputa. Tota, vähän jotain se kyllä selitti, että niin kun huuteli sieltä katsomusta samaan aikaan, kun pelattiin sinne sählyä, niin huuteli jotain. Sitten joku päätti laukkoa sitä päähän, ja sitten tuli siitä joku tappelu, ja sitten joku aikaa sen jälkeen niin kaverin kanssa, niin, ja sama kaveri edelleen kysymyksessä, mitä aiemmin kerroin, niin tota, käveltiin, ja sitten sieltä tuli, siellä oli jotain romaaneja, niin minäpä olin oikein fiksu poika silloin, kun meni huutelemaan, että hei mannet. Niin, tosi typerää kyllä. Mut sitten sieltä tuli se jätkä oli muuten pikkusen isompi kuin minä siihen aikaan, että varmaan löytyi, jos se nyt ihan 10 kiloa ylipainoa, niin kuitenkin jonkun verran, niin tää tuli sitten jyräämään, mut en uskaltanut muuten liikahtaakka. Se tuli sieltä ja kyllä tönäs maahan. Ja sitten piti semmoisessa hienossa anaaliraiskausasennus. Se oli aika jännää. Joo, otetaan taas uusi klippi. Kävelijä tuolla tulee. Ai niitä rasavilleja aikoja. Tästä ojasta tulee semmonen muisto kanssa mieleen, että se oli taas ala-aste aikaa, niin semmonen Jani-niminen tyyppi, niin oli kyllä varsin mielenkiintoinen suhde meille kahdella, että tuota, niin, tota, äskeisessä videossa sanoin, että anaaliraiskaus, mutta tämä ei liity siihen. Aina oli semmoista sen kanssa koulussa, että tapeltiin ja sitten oltiin kavereita. Ja sitten taas tapeltiin ja niin edelleen. Sitä jatkuu koko alalla sitten ajan. Mutta niin, yhden kerran niin jostain syystä, en muista sitä syytä, niin miksi, niin se tuli kai samaa matkaa kuin minä, minun kotiin päin.
se ei asu tota ollenkaan täällä päin, vaan ihan toisessa suunnassa, niin sitten se oli talvi, niin se viskas just tohon, mitä äsken kuvasin, niin sinne pipoon, ja sitten minä, että hui, ja että pitää käydä hakemassa se, mutta enhän minä uskaltanut, vaan minä ihan tosi juttu, niin soitin mummolle ja sanoin, että sinne se Jani viskas sen. Sitten mummo sanoi, että anna isän hakea se. Joo. Ai niitä aikoja. Silloin oli lapsi. Silloin muuten oli jännittävää. Elämä oli tosi semmoista vaihtelevaa. Nyt tuolla haukkuu. Tää koira kyllä vielä jaksaa haukkuu, vaikka nuo aiemmat koirat, niin ei. Mut joo, tää saapii olla sitten viimeinen klippi.